Three Headed Go Party. Tänään illalla 9-2. Mä tää Shutdown. Breaking Bones, Memsi, M-Kai. Ylös esitellään Don't Worry. DJ Frank, let's go! Alas, nyt me ollaan ulkona, veli. Mä en tiedä, bro. Jono ei oo kuulemma liikkunut. Jono ei oo mennyt mihinkään, mut veli. Kyllä sä näet, veli. Täällä on ihmisiä. Täällä on ihmisiä, veli. Ine. Warrior, älä oo kamerashääjä. Jos sä haluat huutaa, veli, huuda tänne. Huuda rohkeasti, näytä sun naama vielä. Jengi sano, havatkaa ovi, mutta ei halua näyttää naamaa, sanomme kun huijataan. Jee, mikä sun nimi on? DB. Ketä artisti se venät eniten? Ei ketä tossa. Minkä syyn takia Bemsi. Minkä syyn takia sä tulit tänne? Veijät. Mikä istut Bemsin takia? Eli mitä biisiä sä haluat, että Bemsi soittaa sulla? Kaikki biisit on hyvä. Kaikki biisit. Name 3 songs. Sillä on pari muuten, eli... Pistinen veli. Okei, eli homman nimi on se, tulkaa katto ikkuna. Joskus käy semmoista tämmöistä stadikemuis, että tulee vähän liikaa lössiä, vähän riehuu, jengi on vähän liian high pace, tulee vähän liikaa poliiseja, jengi vähän riehuu, tälleen. Onneksi meillä on hyvät pokit, jotka hoitaa asiaa. Miksi sä tulet vaikka? Miten niin? Tuo on veli muussa. Mä koitan selittää, mitä tässä tapahtuu. Tää ei ole hyvä asia, sitä ei selitetä. No, mut Mini shutdown, te kuulette jotain ääneen? Joo. Mä kuulen. Mentiin vähän lähemmäs kattoo teeksi. Sinne missä on oikeesti motion, veli. Tonne sisälle, vittu. Joo, kunnon esiintyminen ei oo alkanut vielä. Kuka kolmesta ei oo tullut? Vittu veli, artisti paikoilla tälleen. tulee shutdown. Tulee vittun paha shutdown. Niinpä mitä äijä, bro? Tykkääks meidän motion? Tykkääks mitä me tehdään tänään? Free Headed Go shit. Tuliks tänään olemaan meininki? Luuleeko sä? My guy, bro. Sä tiedät. Kello on 11:11, ihan just showtime. Tänään tulee lit. Mä stressaa vitusti, sen takia energiaa, mutta ei mitään. Pakko vaan panostaa, pakko jatkaa. Niggas know the vibes, bro. Tänään tulee jotain muuta, että ikinä nähnyt tämmöistä barshal, bro. Tuolla joku 50 kyttäautoa waiting just for us, nigga. You know the vibes, bro. This is my twin now. Free Headed Go shit, Bimsy pulling up as well, nigga. Joo, man. Tässä on Bemsi. Mä tulin vähän myöhässä tälleen. Come on. Yksi mun lemppari tuottajista Ogi, veli. My God. Yeah. Meillä on ihan liikaa jengiä täällä. Way over capacity, bro. Tästä tulee hyvä ilta, bro. Tästä tulee hyvä ilta. Musta tuntuu, tää tulee yksi parhaimmista keikoista. Mun mielestä. Kyllä toi tulee räjähtää. Sä tiedät, Ogi tietää näin. Ogi tietää. Moro, siis haastattelet sä mua vai mä vaan? Mun nimi on Blanco, mä oon tänään Three Headed Go Partys. Mä tulin pitää leffaa, mä tulin katsoa, että kaikilla on hauskaa. Alkaa turvassa. Mä start tälleen. Bro, hyvä fiilis, man. Tuo näyttää siltä, että tuo on hyvä meininki tälleen, jengi odottaa pahasti. Bro, mä vaan venään, tiedät sä. Tulee shutdown, tiedät sä. Mä shutdownaan tää gigi. Chewy farkku, chewy everything. Yeah, I'm off the Henny, bigger my down for anything. But this got proper perky, don't worry, your Grammarland. Badge, pitä me tekistä laukku, she my chopper, baby. 13 droppas sisään, se pyörä huuden daily. Toinen crew on plussi, nigga, ja mä